No niin, nyt hommat hoidettu ja meidän sohva on tällä hetkellä ton näköinen. Kyllä on puhdas. Puhdasta tuli kyllä, siinä on pieni, onks se on maalea vai mikä se on? Juu. Mutta tuommoista ei kannata taistella. Näitä ei kannata taistella niiden kanssa. Kyllä, jos sä otat sen maali pois, voi olla, että tämä tekstiilikin menee pilalle. Tai ainakin tuolle reikä. Ja siitä ei haluta. Tuollakin on toinen. Tossa on toinenkin. Niin, mutta pääasia, että pissat hajut, ne on poissa. Poistettu ja tällä mun työpäivä päättyy ja koko työviikko päättyy ja maanantaina taas jatketaan. Niin. Joo, alright. Lopetetaan nyt tällä päivällä ja maanantai is another day. Jep.